Uusi alusta, tutut työkalut. Magicat sähkö BricsCADille. BricsCAD toimii kuten muutkin CAD-ohjelmistot. Magicat sähkö sisältää kaikki jo ennestään tutut työkalut sähkösuunnitelmien luomiseen ja laskentoihin, kuten tuotteiden asennus, kaapelointi ja laskennat. Alustasta riippumatta Magicat tekee suunnittelusta helppoa, nopeaa ja tehokasta. Esimerkiksi valaisimien asennus. Valitaan asennettava valaisin, korkeus ja asennetaan paikalleen. Tuotteiden kaapelointi. Valitaan tiedot, joita halutaan käyttää, kaapelointityyli ja kaapeloidaan tuotteet.